Hyvää Kalevalan päivää. Tiedätkö sinä, mitä sinun nimesi tarkoittaa? Lähes kaikilla nimillä on joku tarkoitus. Minä olen Aimo. Se on vanha lappalainen nimi, joka tarkoittaa erinomainen suuri. Mene siis Heseen ja tilaa Aimo annos. Katso, mitä saat. Joo. Neitsyt Maarialle kävi enkeli etukäteen ilmoittamassa, mikä tulee antaa lapselle nimeksi. Sillä on siis joku tarkoitus sillä nimellä. Mutta mikä? Minä en osaa sitä numerologisesti avata, mutta ilman lähdeteosta. Mutta kirjaimista muodostuu numerosarja, jota kautta tätä aihetta voisi myös lähestyä. Etunimi on ulkoinen ilmentymä. Minä olen samastunut omaan nimeeni, olen aina erinomainen suuri, ensimmäinen ja esikoinen. Mutta vähemmän syrjässä on tuo toinen ristimä nimi. Ja se on se voimanimi. Minä olen Antero, Kalevalasta tuttu mies, joka sanoi, että anna minulle vipu, niin minä väännän vaikka kuinka ison kiveen. Toinen ristimänimi liittyy tämänkertaisen elämän henkiseen tehtävään jotenkin. Mutta nyt vähimmäisvaatimus ihmisellä sentään on, että selvittää etunimensä etymologisen merkityksen. Kyllä niitä löytyy kirjoja ja netistäkin joku sivusto varmaan. Ja aika paljon yllättäen löytyy Raamatusta peräisin olevia vanhoja nimiä jossain vähän uudistetussa muodossa. Kannattaa. Kyllä kandee lähtee kalas, kiitareita jallittaan. Sehän on ihan hieno retki omaan itseen tuo. Kuka minä olen? Sanotaan jo, että muinainen Delfo, ennen kuin mentiin orakelia tapaamaan, niin siinä oli joku kyltti siinä polun varrella, että ihminen tunne itsesi, tai kuka minä olen? Kuka sinä olet? Kuka? Minä olen Aimo. Terve. Aimo. Aimo. Noin ne vokaalit sointuu kauniisti ja resonoi päälae umpieritysrauhasia kahta sellaista, jotka sitten johtavat valaistumiseen. Oi vittumalle hullu. No onhan mulla oikein diagnoosikin.